Eli tosiaan moromorjyve, tervetuloa taas toisen videon pari. Jotkut teistä saattaa ajatella, että mitä mä teen, kun mä aloitan videon täällä pihalla, mutta vastaus siihen on se, että tällä hetkellä kello 11 yöllä tai illalla, ihan miten sä haluat sanoa se, ja mun koko perhe on mennyt oikeastaan tällä hetkellä jo nukkumaan. Ja nyt teistä jotkut saattaa ajatella, että mitä mä teen, kun mä kuvailen täällä videota, tai aloittelen kuvaa videota täällä 11 yöllä. Annapa mä kerron teille. Eli tänään minä ja mun iskä matkustetaan Helsinkiin tämmöiseen studioon, jossa minä pääsen dubaamaan tämmöistä pientä roolia semmoisessa elokuvassa kuin Playmobil. Yes. Okei, nyt on kaikki maailman vaatteet ja välipalat pakattu tälle matkalle ja aika lähteä. Meidän äiti nakkasi meidät justissa tähän Oulun bussiasemalle, tähän linja-autoasemalle. Ja meillä on nyt tämä meidän onnibussi tässä meidän eessä. Ja me lähtee vissiin 15 minuutin päästä bussi tästä, joten toivottavasti tulee mukava matka. Okei, eli meidän bussi lähti niin kuin noin 5 minuuttia sitten liikkeelle. Ja mulla ja mun iskällä on tällä hetkellä vielä tuonne Helsinkiin noin 8 tunnin matka. Niin mä varmaan alussa katson vielä hetki puhelinta ja sitten pistän nukkumaan. Huomenta nyt kaikille. Eli meidän bussi nakkas meidät justiinsa tuohon Helsingin päätepysäkille, joka sattuu olemaan tuossa Kampi alapuolella. Kuten jotkut jos te varmaan asutte täällä Helsingissä, niin tunnistattekin jo tämä alueen. Tuolla on Kampi tuossa mun takana ja mun oikealla puolella on tuossa tuo foorumi. Mutta nyt te, mitä väsytte ihan sairaana, tuolla bussissa ei pystynyt oikeastaan nukkua oikeastaan yhtään. Joten nyt metitään joku kahvipaikka, jossa saisi niinku aloitettua tämän päivän hyvin. Okei, saatiin ihan äsken meidän iskän kanssa nuo kahvit juotua. Tuli heti paljon parempi olo. No, ei nyt ihan, mutta joo, nyt me tultiin tänne torille, kuten te näette, se on tuolla meidän takana. Että me nähdään tässä meidän ees tämmönen maailmanpyörä, niin me katsotaan nyt meidän iskän kanssa, että uskalletaanko me mennä siihen. Okei, mua ei nyt näy, mutta tuo maailmanpyörä on tuossa mun yläpuolella tai tässä mun takana. Ja tää ei näytä kovin korkealta, mutta oikeasti on korkea. Ja minä ja mun iskalla on vielä semmoista, että me ei oikein tykätä korkeista paikoista. Ja katsotaan, kuinka iso tuo. Toivottavasti ei ole auki. Okei, nyt mennään. Katsotaan, sitä on tänne sisälle. Oh, täällä on kaikki ihan sinistä. No niin, iskä vielä mukkaa sieltä. No niin, nyt jännittää. Okei, eli täällä on valaistus aika huono, kuten te varmaan huomaatte. Te ette oikein edes nää mua täällä. Ja täällä soi musiikkikin, niin ei voi kuvata kunnolla. Mutta katsokaa, kuinka korkealla me noustaan. Hui että! Eli se mahtava näköala maailmanpyörän jälkeen. Okei, me mentiin sitten syömään vielä johonkin tämmöseen joku, jos oli semmoista meriruokaa, joku semmoinen buffetti. Se oli ihan sairaan hyvää ruokaa. Ja nytten kello on varmaan, se on vissiin vähän jälkeen yhden. Ja meillä alkaa se studiovuoro, niin alkaa kolmelta. Niin meidän pitää nyt vähän niinku, tai siis me ollaan niinku 10 minuuttia nyt siitä studiolta. Ja me voidaan tehdä nyt oikeastaan mitä me halutaan hetken ajan tässä. Ja sitten mennään sinne studiolle.
okei, nyt mulla on tässä studio ihan vieressä ja meillä on niinku suurin piirtein tunti aikaa ennen kuin meidän pitää niinku varsinaisesti olla siellä. Mutta me ajateltiin meidän iskan kanssa, että me mennään tää Stockmanniin vähän niinku shoppailemaan ja katsoa, mitä sieltä löytyy ja ihan vaan tappamaan aikaa. Okei, me lähdettiin nyt kävelemään tänne studiolle päin. Me ollaan aika aikaisessa, mutta mieluummin aikaisten kuin myöhässä, vai mitä? Okei, me ollaan nyt tässä vissiin tässä talo eessä. Me ei olla ihan varma, että onko se tämä, että tää on lukittuna tässä, me tarvitaan kuin koodi. Mutta se näyttää tuo Google, että se pitäisi olla jossakin tässä. Tässä on pari rakennusta vierekkäin. Joten toivottavasti me nyt löydetään se ajoissa. Ihan sairaan siis hissi. Kattokaa. Wow. Me astutaan supersiistiin hissiin. Ja kerros. Missä täällä on nelonen? Tossa. Noniin. Noin, nyt me soitettiin ovikelloa. Katsotaan. Terve. Moi moi. Terve. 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 Kiitos. Terve. Aleksi. Terve. Terve. Moi. Siellä tulee kohtaan koordinoitettu projektia. Okei. Okay, mutta voitte jättää kamat tähän ja... Ootellaan tässä. Moi Aleksi. Okei, okay, terve. Oletko ennen dubannut elokuvaa tai jotain muuta vastaavaa? En ole. Tämä on ihan ensimmäinen kerta minulle. No sehän on siistiä. Joo. Sä duppaat kohta roolin Playmobil-elokuvaa. Joo. Miltä tuntuu? No tietenkin kun on ihan uusi tilanne, niin ehkä vähän saattaa jännittää, mutta ei mitenkään mahdottomasti. Se on hyvä. Miltä tuntui, kun sä kuulit pääseväsi tekemään ääniroolin tähän leffaan? No tietenkin mä olin innoissaan, kun tämmöinen tilaisuus tuli ja olen kiitollinen tästä ja toivottavasti tulee. Mukava ja hyvä rooli. Mahtavaa. Okei, justi se saatiin tuolla studiossa se dubbaaminen tehtyä. Oli mukavaa ja kaikkea, mutta jännitti alussa ehkä vähän niin kuin turhaa, että tuntui silleen niin, kuin niin sanotusti höpöltä, että sun pitää yksin sun... Sä oot yksin semmosessa huoneessa, pitää puhua mikkiin, siis sun käsketään nauraa ja sanoa jotakin, niin se kuulostaa niin kuin, kun sä oot siellä sua jännittää, niin ei se oikein yhtään meni nauraa, niin se oli sitten vähän niin kuin alussa niin kuin meni huonosti ehkä sen takia. Mutta sitten kun tajutti, että on varaa virheisiin, on aikaa, että ei ole mitään hätää, niin sitten rauhoittui jo itsekin ja sitten niin kuin suoritus parani koko ajan. Ja se oli tosi hyvin avustettu, oli, ohjattiin hyvin ja oli hauskaa ja ei kyllä mukava kokemus ja toivottavasti saadaan järkättyä tämmönen uudesta. Okei, tällä hetkellä kello on vart yli 4 ja me saatiin tämän hotellihuoneen 4 aikoihin, vähän jälkeen 4. Me tultiin nyt tän hetkeksi lepäämään ja me lähdetään varmaan niinku, sanotaanko varmaan puolen tunnin päästä tonne takas tonne kaupungille vähän kävelemään. Mutta ennen sitä mä haluan sanoa teille, että muistakaa käydä mun Instagramissa katsoa mun recent posti, sillä siellä mulla on semmoset niinku tarkimmat informaatiot tai tiedot tämmöstä Playmobil niinku arvonasta, jonka mä teen. Joten muistakaa käydä siellä on tarkimmat ohjeet, kiti. Eli pienen tauon jälkeen minä ja mun iskola on taas täällä Helsingin keskustassa, ollaan taas tässä juna-asema edessä. Ja nyt me ajattelen, että jos me vuokrattais hetkeksi vaan tämmöset sähköiset niinku potkulaudat, kyllä te varmaan tiedätte, jos olette käynyt Helsingissä nyt niinku lähiaikoina, mutta me voimme tässä vielä harkita, että pitäisikö semmoset ottaa vai ei. Oo, iskä, bro! Eli me käytiin äsken mun iskän kanssa noin 10 minuutin retkellä noilla potkulaudoilla. Oli mukava. Me jätettiin ne torille, koska ne pystyy vissiin jättää ihan minne sä haluat. Me jätettiin ne sinne torille. Nyt me vissiin mennään etsiä joku paikka, johon mennä syömään. Eli me käytiin loppujen lopuksi syömässä Burger Kingissä hampurilaisateria ja me sen jälkeen tultiin tänne hotellille ja nyt me ollaan täällä levätty taas niin kuin jotkut noin 2 tuntia ja kello on tällä hetkellä 10:30 ja se ei oikeastaan oo paljon, mutta kun minä ja mun iskä nukuttiin siellä bussissa niin huonosti ja niin vähän se aikaa, varmaan joku 5 tunnin eestä vaan, joten meitä väsytti ihan sairaana, joten me käydään vielä tämmönen pieni iltalenki täällä ja mennään sitten todennäköisesti nukkumaan. Onneksi tää K-kauppa oli nyt entä, tai K-market oli sieltä auki, kun tuskin tähän aikaan yleensä löytää ruokakauppoja, jotka on niin kuin varsinaisesti auki, niin onneksi löydettiin, niin päästään ostamaan nyt vähän mässyä. Yes. Okei, saatiin äsken ostettua illan mässyt. Nyt ollaan täällä hotellihuoneessa. Meitä rupesi nyt jo vähän väsyttämään, joten me varmaan nyt pistetään nukkumaan, eikä tehdä enää mitään kuvaamisen arvosta. Oli kyllä tosi mahtava päivä, oli tosi kiva ja toivottavasti tekin tykkäsit tästä mun vlogista. Ja muistakaa tosiaan käydä katsomassa mun Instagramista mun uusi julkaisu, jossa te saatte niinku tarkemmat ohjeet teidän Playmobil-arvontaan.
Mutta tämä video alkaa nyt olemaan tässä. Ja kiitos kaikille, jotka katsoivat tämän video tähän asti. Muistakaa tilata ja tykätkö, jos te ette vielä tilannut tai tykännyt. Ja muistakaa, että kaikki on tärkeintä. Ja nähdään seuraavassa videossa. Odotapa. Nyt kun me istutaan täällä vessassa, niin mä otan tästä palaa vessapaperia ja lopetetaan tällä. No niin, katsotaan. Psych.